Vittu. Jihaa! Joo, tosiaan. Aamun kesäpojat, mä koulutan näitä just ne tulee kesäkuuniin. Joo, ei mitään. Ollaan. Teikö niinku viimeksikin esiin renkaspaineet. Joo, Topi aloittaa niistä. Joo. Teillä on oikein perusteellinen tarkastus tälle ajoneuvolle. Saiko ajovalot päälle, jos sais niin? Vähän tarkistellaan. Joo, mä oon tosiaan ollaan harjoittelijoita vasta, niin tässä on vähän. Oppii olemaan. Tää on ainakin 7 milliä liian leveä. 7 milliä liian leveä? Se on aivan täysin laiton. Ei mun mielestä Opeleissa on näin suuret niin nykystandardien mukaan nämä valot. Vai oliko miten siellä sanottiin? Täällä on 1.9. Täällä on 1.9 tällä edessä. Katsopa vielä se konepäivä. Mitä siis? Avaa. Ne on kiituva lukko sisään. On se. Nää paineet, koittakaa siitä ei voi 1,9 olla. No en tiedä sitten tää mittari on, koska tää mittari oikeesti se herjaistoi sitten se. Kyllä tää on kalibroitu kuukausi sitten. En kyllä tiedä mikä homma. Alright. No pakoputki on ainakin parempi kuin tuossa meidän ensimmäisessä tarkastetussa, että Joo, hyvä. se on ihan... ei tarvi sitä. Ensimmäinen on kyllä niin surkea kyllä. Täytyyhän poikien sanoa. Joo, totta kai, ja mukka palaa siitä. Se on mukka palaa nyt. No niin, meitä näyttää rengaspäin. No niin. No joo. Hyvältä kuuluu. Onko? Anna kuolema, onko? Kyllä se taitaa olla tuolla. Miksi sulla on Porsche-tuuli tossa? Sulla on Porsche-tuuli tossa. Tää Tanskassa tuli ja täällä on jaettu 10 000. En mä tiedä minkälaisia oli siellä. Onko se missä? Tossa. Onko teillä siinä akkutesteri kanssa? Ai meillä on elektroninen eskuussatesti. Juu, jos saa konepeli auki. Pistä konepelit auki, niin voidaan katsoa sen. Joo, kato kun tää on... Jos te Mainoksista tulee, että mitä tekee, jos sanoo piipi, niin tää ei tee tätä. Joni hei. Nää emuttaa myös nää fotonit. Emuttaa joo. Valitettavasti. Hei Joni. Ei Perri, kato mitä löytyy. Ai että, ai, sieltä on... Missä lähti? Siis se on täältä taka-akselilta lähti tää niin... Anna se nyt takas onnistaa. Tää niin siis... Ei hyvää päivää. Me... Siis... Ei se multa lähtenyt. Ei siis me roboyksikkö lähti irti. Siis roboyksikkö tuolta autosta lähti. Keltää? Lähti noin vaan, siis tuolta takaa lähti irti. Roboyksikkö. Älä puhu paskaa. Se on valitettavasti. Voit tulla tänne tarkastamaan vielä. Ei se likselle koneella jätti. Juu, siis meillä lähellä tuolla semmonen paikallinen autokorjaamo kuin Sillis Oy, niin siellä se tuolta noin lähti, roboyksikkö lähti ton jarrulevin takaa irti. Jaa. Tähän ei tule. Kes on poika. No. Ei. Akseleissa näyttänyt mitään muita. Täällä voi vielä ajaa kyllä, vaikka se tipahtaa. Juu. Käsijarru saattaa vähän ehkä.
Sulla on vähän vuotta tamppinestettä. Mitä vestettä? Tamppinestettä. Se on sehän öljypohjan vierestä valuutta semmoista säiliöstä. Niin. Mistä se robo lähti irti? Tää moottorin elementtimatriisi on niin transponoitu väärin. Se on semmonen vähän valitettava juttu. Mitä se tarkoittaa? Se on valmistusvirhe todennäköisesti. Se on halpa korjata. Noin! Siinä, Kyllä mä oon. No eipä se nyt ajo haittaa. Sanottiin varmaan viime vuonna jo katsastuspöksestään tää ympäristövikoja, mutta mä vein sitten mun vanhemman tyttären mies korjaa autoja, niin paljon mitään. Kyllä se tamppinestettä, se aiheuttaa oikeesti isoja Se on aika vaarallista kyllä. on se skiltamittari? On skiltamittari joo. Rengaspainot on kunnossa täällä löytyy. Siinä nimittäin, kun se näytti vähän. Tää en oo kyllä kattonut. Tämä kaaret on lähtenyt vähän ekskursiolle. Ei voi olla kriittinen. Joo, voi olla kriittinen. Mikä se on? Jarrusalat, alat aina. Niin, ne on varmasti ihan uudet. Takapakselin ajovakautta. Joo. Joo, no niin. Selvä. Laitetaan tää robo yksi. Katso, että sä löysää jotain modaaliksi. Otappa luku sieltä ylös niin. Juu. Mutta onko tähän... Se oli mulla täällä on se lukija tähän. No mistä kohti se piti mitata? Sanoa. Siis se on täältä, eikö sä nyt muista? Helvetti. No kun... Täältä se on. Kato. Minä oon yhdesti vaan Se voi tiedä, muistakaa asiakaspalvelutilalla. Ei mitään. 22 oli tarkka arvo. 22, okei. Eikä se on siis 20 000 kertaa oja-arvo. Juurikin Se on näin. aika paljon. No siinä tapauksessa se saa ajaa ottavissa 120 enää motorilla, muuten se voi räjähtää. Se oli mikä? Joo, meillä on tosiaan vanhempi asentaja tulee tuolta nyt, niin hän katsoo sitten, tuon skiltatilanteen sun muut. No niin, sieltä meiltä tulee kokeneempi asentaja nyt, tulee katsomaan, niin hän antaa viimeisen tuomion sitten. Nyt on jäynästä, että puppia edessä! Ai, istuimen jousivakin on muuten, se on lähes hengenvaarallisella tasolla. Se on, voi kolaritilanteessa niin... No se vaatii sen. Ymmärrän tän jutun. Se on sitten vähän hyvä henetyksen. Tää on vappupilaa koko juttu. Eikä tässä autotarkastukseen tuu mitenkään. Voi vittu, vedätitte niin pitkään. Hyvää vappua, hyvää vappua. Hauskaa vappua. Kyllä, kamera on vielä tonne. Sinne kameraan, tonne kameraan. Luolakaan. Kiitoksia osa nyt. Kiitos. Joo. Tämä oli hauska. Se oli kyllä hyvä homma. Mikä helvetin matriisi? Mikä se oli? Niin. On teillä hauskat jutut. Ja rupes menee noit termit semmottiin noitten nesteet ja ympäristöjutut. Se on kato uusi standardi. Te ootte suurin ympäristöuhka vappuna, kun te oksennatte sen kaikki kaljan tonne maahan. Se on kaikki jätettä. Kiitos paljon. Hei, hyvää vappua ja hyvää pääsiäistä.